Meikäläisen tupakkalakko alkoi tänään. Ja katsokaa, minkälainen vauva mulla syli. Joo, tosissaan. Ajattelin pitää viikon tupakkatauon tai koittaa tämmöstä. Mä ajattelin tehdä tästä videon ihan sen takia, koska se auttaa meikään. Se saa vähän motivoitua onnistumaan tässä paremmin. Joten tästä lähtee. Eikä kerron nyt vielä vähän taustoja tähän meikän röökihistoriaan. Eli aloitin joskus 14-15-vuotiaana 8-9 luokan vaihteessa siinä, jossa vähän se aloitin röökkaamaan silleen, että eka se oli tosissaan ei niin säännöllistä, mutta kuitenkin enimmäkseen päivittäistä sille, että aina vähintään pari röökiä päivässä. Ja semmoista kikkailuhan se siihen aikaan vielä oli, että ei tahtonut silleen jäädä kiinni ja niin edelleen. Niin näin, ja sitten no siitä lähtien on tullut aina on röyki ollut mielessä ja näin, niin mulla on 3 pitempää taukoa. Ensimmäinen tauko oli joskus 17-vuotiaana, joka kesti joku 2-3 kuukautta. Sen jälkeen toinen tauko oli joskus 18-vuotiaana, joka kesti suurin piirtein samaan ajan. Sitten 19-vuotiaana niin mulla oli 1,5 vuoden tauko. Tai siis irrottauduin niin sanotusti sähköröykille ja nikotiinipastilleilla 1,5 vuodeksi. Ja sitten se meni motiin taas, kun baarissa hukku sähköröyki. Se oli semmoinen kallis vehe ja meni ihan motiin ja samantien taas jatkui siitä. Annoin niin sanotusti ekaa kertaa periksi, mikä oli ennen sitä, että se oli tosi stressaavaa koko ajan, koska meikin koitti koko ajan olla polttamatta. Ja silti kun nikotiini koukku on niin voimakas, niin ei siitä vaan päässyt sitten eroon mitenkään. Niin joskus 19-vuotiaana päätin, että nyt ei enää kiinnosta stressata ihan samaa oikeasti. Minä röökkään niin pitkään kuin vaan tuntuu, ja kyllä se loppuu sitten itsestään varmaan. Näin. Eli viimeiset pari vuotta on tullut röökattua tosi aktiivisesti kautta säännöllisesti. Joten se on tosi vahvana se tapa mulle ja muutenkin se mielihyvä nautinto, mitä meikä saa tupakasta, niin vaikea on olla ilman. Mutta ei siinä, tästä lähtee. Ei helvetti, mulla oli iskee nyt ihan epätoivoa. Tulta sitten aloitin. Tästä videosta niin meikä nyt ei tiedä, että tuleeko tästä mitenkään kiinnostavaa. Tuskin ketään kiinnostaa katsoa, kun joku pitää röökitaukoa. Mutta mä teen tän kuitenkin nyt Toivottavasti tästä nyt jollekin on esiin. Mä uskon ja kovasti toivon, että joku saisi tästä videosta jotakin potkua lopettaa ehkä itekin. Tai sille, että kun minä en tiedä, miten vaikeeta se on, vaikka lopettamisen mestari olenkin. Lopetan joka päivä semmonen 20 kertaa ja sitten jatkan 1,5 tunnin päästä. Olipa huono. Mutta joo, meikä kuvaa siis fiiliksiä ylipäätänsä aina, kun jotakin tapahtuu tämän asian suhteen. Ja. Mä olin tuossa pari viikkoa sitten jo 2 päivää, tai vähän alle 2 päivää röökaamatta. Ja se on selkeästi helpottaa kyllä tämänhetkistä oloa. Se on paha, kun se heti kun se alkaa lopettaa, niin tulee semmonen. Tulee semmonen olo niinku. Kuumottaa nuo koirat välillä vähän, kun ne on vähän arvaamattomia. Mutta sitten tulee semmonen olo, että on niinku vähän niinku se, jokainen on varmasti joskus suuttunut elämässä. Ja se silleen niinku epätoivoisesti suuttunut silleen, että on niin vitun epätoivoinen olo, että pakko hakata päätä vaan seinään. Niin semmonen olo alkaa puskea päälle tosi vahvasti vaan koko ajan.
Se tulee niinku ihan ilman syytä. Rökihän ylipäätänsä toimii sillä tavalla, että se nostaa sun keskittymiskyvyn siinä aikana, kun sä tuprutat, mutta sitten heti kun se alkaa kadota, mitä enemmän se dopaminitasot päässä, niin sitä hätäisempi susta tulee ja sitä vähemmän sä pystyt keskittyä asioihin. Kyllähän tää konkreettisesti on aina kaikista haastavin ja vaikein riippuvuus, mitä ainakin meikälä elämäni aikana on ollut ja muutenkin. Mä kokenut tänään jo 3 kertaa ihan muutuvan kävelyllä, koska se nyt ainakin auttaa siihen. Jatkuvasti tulee semmonen olo, että pitää jotakin tehdä, pakko tehdä jotakin, niin sitten jostakin sitä tekemistä koko ajan koettaa nyt keksiä ihan eri tavalla. Se on äsken niin itteni täyteen myös, koska se on aika perinteinen tapa tuota turruttaa myös tuskaa, että syö vaan ihan hulluna. Niin se on iso lauta sen munaa, nuudeleita ja 3 pussia sipsiä. Mä en tiedä, tänään on ystävän päivä. Mulla hirveästi tekisi mieli lähteä viettää iltaa, mutta siinä on kyllä eka sitten ihan kunnon tuota challenge, että miltä se pikku pienissä alkaa se röyki tuota, miten kovaksi ne himot menee sitten. En tiedä, mutta anyway, en mä nyt anna tämän meikä elämää sille isommin muuttaa tämmösen tupakoimattomuuden ainakaan tässä vaiheessa vielä. Että kyllä minä varmaan ulos minä lähden tuota, mutta no, eiköhän se kansi olisi asennoitu oikein. Siinä on kuitenkin bissa silleen, joka vähän niinku rentouttaa aloa muutenkin, niin sitten se ehkä voi olla ihan ok. En tiedä. Katsotaan. Vielä on järki pysynyt päässä. Kakkospäivä. Ja nyt huomaan röökin poltamalta lopettamisen juttuja. Ekat 2 päivää on semmoista kringeilyä silleen. Mutta sen jälkeen se menee vaan siihen, niin että sun aivot alkaa sanomaan sulle, että no sitä kyllä mukava maistaa. Kylläpä siitä tulisi kyllä hyvää oloa. Itse sitä saisi paljon, jos on polttas röö. Mutta se lähtee sen kaikki semmonen ahistava kringeli pois. Tänä aamuna me on kyllä osannut arvostaa taas elämää niin hirveästi. Näitä hetkiä ei nyt liikaa elämässä ikinä ole. Niin voi, että tuli hyvä fiilis, kun katsoi vaan vanhoja kuvia kaikesta koko elämästä ylipäätänsä. Onnellinen olen. Kolmas päivä röykaamatta ja täytyy kyllä sanoa, että on jännä vaikutus tuota, kun ottaa kaiken videolle, niin kyllä jännästi vaikuttaa tuota. Tuohon. Siis ekan päivän jälkeen niin voin sanoa, että ei ole kyllä tehnyt yhtä. Ei ole käynyt edes ajatus mielessä edes polttaröökiä. Tosi jännä, koska kyllä mä enkä kuvitellut, että meillä olisi tosi vahva riippuvuus. Okei, mulla onkin, mutta tällä hetkellä mulla alkaa jo tulla että mulla alkaa limaa tulla pirusti keuhkosta ja kaikkea, niin tuntuu hyvältä. Tuntuu erittäin hyvältä. Ja tuota ei tätä ei jotenkin, ei ainakaan tähän hetkeen, niin ei nyt, en tahto siis edes tupakkaa. Niin tosi toiveikkana tästä meidän tupakoimattomuudesta, sillä ei mulla kyllä ennen ole tämmöstä tällä tavalla tehnyt mieli lopettaa, mitä nyt tällä hetkellä tekee.
Kyllä jotenkin sitä tuntuu silti, että siitä on saanut jo kaiken irti, mitä on mahdollista, kun on. Tai sillä, että tietää tasan tarkkaan, mikä se systeemi on. Ja nyt kun on tähänkin vaiheeseen virrattautunut, tuntuu siltä, että ei tahan niin kuin sortua uudestaan kautta retkahtaa, kun tulisi aika paska oloa sitten. Pettäisi itteensä. Joo. Pirun viikko tulin kiinalaisen kauppaan, niin täällä on ihan liikaa tavaraa meikälle. Sama juttu tuosta tupakoinnista, niin mikä eilen vasta tajus, että nyt se oikeasti vasta alkaa se oikeasti haastava osuus, mitä mulla tuli eilen aika pahat himot päälle yhtäkkiä, kun mikä tajus, että mikä ikinä tuu enää saamaan röökiä, jos mikä pysyy tällä tavalla. Ja siihen se normaalisti kaatuukin tähän samaan ajatukseen aina, että ei itse, no en mä voi tehdä silleen, että okei, mä voin polttaa silloin tällöin, mutta kun se ei vaan toimi silleen. Jos sä koetat silloin tällöin polttaa, niin ei se onnistu, vaan siis se pikkuhiljaa. Siinä voi kestää puoli vuotta, siinä kestää vuosi, mutta joka tapauksessa se menee taas siihen päivittäiseen ja kovasti jatkuvaan touhuun. Oho, mä oon alkoholittomia, minä tuommoisia. Tänään on kyllä jotakin tosi pahaa tahistukset ollut päällä. En tiedä, johtuuko se tuosta röökkäämättömyydestä, mutta jotenkin vaan ahistaa kaikki tilanteet aika vitusti. Kestää ketään katsoa oikein silmiin tai muutenkaan. Minkäänlaista kontaktia kestää ottaa kehenkään. Röökiäkin alkoi tekemään mieli ihan jotenkin taas. Johtuen tämmöisestä on niin tuota hätäinen olo jotenkin. No, minä lähden syömään ja auttavat. Se ahistuspätkän jälkeen, niin mikä polti yhden röökin. Mutta se oli ihan fine, koska mikä siinä samalla söi ja sitten siinä oli just niin kuin tuossa tuo röykikoppi, niin siinä oli toinen jätkä siinä ja sitten oli ihan mukava, siis totta kai sehän on tupakan niin hyvä puoli, että se on sosiaalinen tapa, niin oli ihan mukava siinä rupuotella sitten ja hiistä kessun ja ei jäänyt semmoista, miten se sanoo, sai rautettua itse tosi hyvin siitä jo monta tuntia. Sain vähän niin mielen rauhaa muutenkin päivän ahdistuneisuuteen. Tämä oli nyt kuudes päivä. Kuudes päivä, viis, joo. Jännä hitaasti nopeudet kyllä menee tänne ilman röökiä. Se kai nopeuttaa vähän päivienkin menemistä, koska on koko ajan jotakin siinä sen ympärillä tekemistä siihen. Taitaa olla 7. päivä röökkää, mutta kyllä mikä on aika tyytyväinen, voin sanoa. Mutta toisaalta mä enkä just huomannut, että nyt se oikeasti se pahin haaste vasta on alkamassa. Se, että miten pysyä tämmöisessä, koska mä enkä huomannut, että sitä mukaan mitä terveempi olo mulle on vähän niin tullut, kun jättänyt röökkäämisen, niin sitä mukaan mä katsotaan myös tuhota sitä oloa vähän huonommaksi. Mikä tykkää semmoista rappioromantiikasta varmaan, ainakin alitajuntaisesti joku juttu siinä on. En tiedä. Ja tosiaan kun jäi vähän juttu kesken tuossa aamulla näkö röökaamisesta, niin 7 päivää takana. No joo, ei se ihan täysin flawless suoritus ollut, sillä minä muistan, että yhden tupakan menin polttamaan. Joo. Mutta olen kyllä kaikin puolin tyytyväinen itseeni ja näinpä ollen ei voi muuta sanoa kuin vain, että hattua nostaa itselleni ja
kohti uusia pettymyksiä. Pitihän sen rankasta tämmönen heti. Tämä on tätä herkkutupakkaa. Suomessa siis ennen myytiin tätä kamelin herkkutupakkaa. Musta herukka. Mutta täällä tämä on vaan yhdellä napsulla. Ja sillä on valmiiksi jo mintun maku. Testataanhan miltä nyt. Wow. Kyllä se on vanha kunnon musta herukka. Huh, hei jää. Tämä siis, tätä ei siis enää myyä Suomessa, koska ei saa enää noita makutupakkeja vissiin myydä. Kyllä tulee vanhat kunnon muistot mieleen. Ja... Jännältä maistuu tupakka. Ei nyt ehkä niin hyvältä, mitä viikko sitten, mutta... Niin. Minä nyt menin kuitenkin sortumaan tuommoseen askiin, mutta minä ajattelin kuitenkin sitä, että jos mulla ei itse hiljentä riitä silloin, kun mulla on röökiaski, niin en minä silloin pysty myöskään olla siis sille, että kyllä meikän pitää olla... Tässä on taas tekosyitä. Kyllä meikän pitää olla niin vahva, että meikällä vaikka joku tarjoaa sinne röökin, tunkisi se huule ja sytyttäisi, niin silti meikä heittäisi sen pois. Että kyllä tässä on tota, että tämä on ihan itsensä kehittämistä tämä meikän röökaaminen. Eikä koita siis pitää sen siinä, että aina silloin jos on semmoinen tilanne tosissaan, niin silloin voi, mutta ei muuten vaan. Mutta jos huomaa, että jotkut on jossakin röökillä, jotkut tyypit silleen, niin kuin, ja ei taaskaan silleen jatkuvasti, mutta jos huomaa, että olisi mukava mennä noille juttelemaan, niin sitten semmoisessa tilanteessa. Kyllä se vähän ärsyttää ja poissa siitä röökiseurasta sitten. Ei mitään, näihin... tunnelmiin näihin kuviin. Meillä on... Onko tässä kuutisen? Alle 6 tuntia. 5 tuntia aikaa rupatella kameralle ja näppäillä kiveksiä. Niin... Okei.